Olen Akiala Raatikka ja nyt minä teen dramaattisen luennan sarjakuvastani Mielimetodi, jolla tulla pilveen. Kehoni on temppeli ja temppelissä on alttari ja sen alle piilotettu kannabista. Ja se miten pääsit pilveen on, että kuvittelet polttavasi läskin Spaddun sun BBC Sherlock mielipalatsissa, mikä aktivoi endokannabinoidit, jotka on luonnostaan kehossasi, joten kun kuvittelet polttavasi kannabista, poltat oikeasti kannabista. Äitisi ei halua sinun tietävän tätä.